Oppitunti 1. Terveellinen välipala. Hei Anna, olen yrittänyt syödä terveellisemmin ja etsin hyviä välipala-aineita. Hei John, se on hieno tavoite. Oletko ajatellut lisätä pähkinöitä ja siemeniä välipaloihin? Täysin. Ne ovat täynnä ravinteita ja tarjoavat hyvän energianlähteen. Mitä tyyppejä suosittelette? Mantelit ja saksanpähkinät ovat fantastisia. Ne sisältävät runsaasti terveellisiä rasvoja ja proteiineja. Lisäksi niitä on helppo kuljettaa mukana. Se on totta. Rakastan myös auringonkukan siemeniä. Ne ovat maukkaita ja hyviä välipalaksi tien päällä. Kyllä. Voit jopa sekoittaa niitä kuivattujen hedelmien kanssa saadaksesi herkullisen polkusekoituksen. Se on täydellinen nopeaan energianlisätykseen. Pakastaa sitä ideaa. Entä muut terveelliset vaihtoehdot? Kotitekoiset granolapatukat ovat erinomaisia. Voit muokata niitä suosikkiaineillasi. Se kuulostaa hauskalta. Mitä yleensä laitat omasi? Pidän kaurasta, hunajasta, pähkinöistä ja vähän tummasta suklaasta. Se on loistava makujen ja tekstuurien yhdistelmä. Pitäisi yrittää tehdä itse. Se olisi terveellisempää kuin kaupasta ostetut vaihtoehdot. Ehdottomasti. Lisäksi voit hallita ainesosia. Se hyödyttää terveyttäsi ja makuhermojasi. Kiitos ehdotuksista, Anna. Olen innoissani alkaessani syödä terveellisemmin. Oppitunti 2. Kansakunnan sydän. Hei Anna, olen ajatellut Gold-Coastia ja sitä, kuinka se edustaa kansakuntamme molempia päitä. Hei John, tämä on mielenkiintoinen näkökulma. Se todella korostaa meidän monimuotoisuutta ja kauneutta. Mitä luulet olevan siinä välissä? Välissä on vaalipiirimme sydän, jossa keskiluokka kukoistaa. Se on välttämätöntä taloudellemme ja kulttuurillemme. Täysin. Keskiluokka on tärkeässä roolissa yhteisöjen muovaamisessa ja kehityksen edistämisessä. Mitä haasteita heidän mielestään kohtaa? He käsittelevät usein nousevia elinkustannuksia ja työturvallisuutta. Työ- ja perhe-elämän yhteensovittaminen on heille ratkaisevan tärkeää. Kyllä, koulutuksen ja terveydenhuollon saatavuus on myös tärkeää. Se vaikuttaa heidän yleiseen elämänlaatuunsa. Päättäjien on tärkeää tukea aloitteita, jotka hyödyttävät keskiluokkaa. Mitä muutoksia haluaisit nähdä? Haluaisin nähdä edullisempia asumisvaihtoehtoja ja paremman julkisen liikenteen. Sillä olisi merkittävä muutos. Ne ovat mahtavia pointteja. Investointi infrastruktuuriin voi auttaa luomaan kestävämmän tulevaisuuden kaikille. Täsmälleen. Se kaikki liittyy toisiinsa. Kun keskiluokka kukoistaa, koko yhteisö hyötyy. Hyvin sanottu. Meidän tulee jatkaa heidän tarpeidensa puolustamista ja toimia osallistavan kasvun puolesta. Oppitunti 3. Matkavinkkejä. Hei Anna, olen suunnitellut matkaa ja tajusin, että minun pitäisi tehdä varaus ajoissa saadakseni parhaat tarjoukset. Hei John, tämä on hyvä pointti. Ennakkosuunnittelu voi todella säästää rahaa. Onko sinulla päämäärä mielessä? Ajattelin käydä kansallispuistossa. Haluan tutustua luontoon ja patikoida. Se kuulostaa upealta. Kansallispuistot sopivat erinomaisesti ulkoiluun. Mietitkö tiettyjä puistoja? Katson Yellowstonea.
Olen kuullut, että maisemat ovat henkeä salpaavat, ja luonto on uskomatonta. Yellowstone on upea valinta. Oletko tarkistanut opastettuja kierroksia tai aktiviteetteja? Ei vielä, mutta aion tehdä. Haluaisin tietää lisää parhaista käyntikohteista ja tekemistä. Kannattaa ehdottomasti tutustua metsänvartijan johtamiin retkiin. Ne tarjoavat paljon tietoa puiston historiasta ja ekologiasta. Se on hieno idea. Muistan varata ne etukäteen. Onko sinulla muita suosituksia vierailukohteista? Voit myös harkita vierailua Grand Canyonissa. Näkymät ovat upeat, ja siellä on monia polkuja tutkittavaksi. Täydellin. Lisään sen listalleni. Kiitos vinkkeistä, Hanna. Olen innostunut matkastani. Oppitunti 4. Epätavanomaiset polut. Hei Anna, sain äskettäin kuulla kuuluisasta urheilijasta Simpsonista, joka aloitti ammattiuransa keskeyttämällä koulun ennen valmistumistaan. Hei John, se on kiehtovaa. On mielenkiintoista, kuinka jotkut ihmiset valitsevat epätavallisia polkuja menestykseen. Mitä hänelle tapahtui seuraavaksi? Välittömästi keskeyttämisen jälkeen hän allekirjoitti 3-vuotisen sopimuksen suuren joukkueen kanssa. Se osoittaa, kuinka lahjakkuus voi joskus painaa enemmän kuin muodollinen koulutus. Täysin. Se on muistutus siitä, että on monia tapoja saavuttaa unelmasi. Onko koulutus silti mielestäsi tärkeää? Kyllä, uskon sen olevan. Koulutus tarjoaa arvokkaita taitoja ja tietoja, mutta se ei ole ainoa tie. Kokemus ja intohimo voivat olla yhtä tärkeitä. Olen samaa mieltä. Jotkut ihmiset viihtyvät käytännönläheisissä ympäristöissä, joissa he voivat oppia tekemällä. Oletko koskaan tavannut ketään sellaista? Ehdottomasti. Tapasin kerran muusikon, joka ei ollut koskaan ottanut muodollista oppituntia, mutta oli uskomattoman lahjakas. Hänen intohimonsa sai hänet hallitsemaan taitonsa. Se on inspiroivaa. Se osoittaa, että omistautuminen voi johtaa menestykseen perinteisistä poluista riippumatta. Mikä mielestäsi motivoi ihmisiä sellaisiin? Mielestäni se on yhdistelmä intohimoa ja halua ilmaista itseään. Heillä on usein vahva visio siitä, mitä he haluavat saavuttaa. Todella totta. On tärkeää seurata vaistoasi ja pyrkiä siihen, mikä tekee sinut onnelliseksi. Entä sinä? Oletko koskaan harkinnut epätavallista tietä? Joskus ajattelen harrastuksiani vakavammin, kuten kirjoittamista tai valokuvaamista. Luovilla aloilla on paljon potentiaalia. Se on jännittävää. Ehkä jonain päivänä otat sen harppauksen. Kannattaa tutkia, mikä saa sinut tuntemaan olosi todella täyteläiseksi. Toivon niin. Elämä on liian lyhyt, jotta et jahdata intohimojasi. Oppitunti 5. Muotihuvi. Hei Anna, oletko nähnyt niitä uusia rentotoppeja, joita kaikilla on yllään? Hei John, kyllä. Huomasin, että ne ovat todella värikkäitä ja tyylikkäitä. Mitä mieltä olet heistä? Pidän siitä, että ne tulevat eri malleissa. Joillakin on hauskoja klasikoita, jotka todella erottuvat joukosta. Täsmälleen. Näin sellaisen, jossa oli söpö kissakuvio. Se oli niin ihana. Oi, käyttäisin sitä. Rennot topit sopivat täydellisesti rentoon ulkoilupäivään. Onko sinulla suosikkityyliä? Pidän enemmän ylimitoista toppeja. Ne ovat mukavia ja antavat rennon tunnelman. Entä sinä? Pidän istuvista.
Ne saavat minut tuntemaan oloni kotoisammaksi, vaikka teen vain asioita. Tuossa on järkeä. On hienoa tuntea olonsa hyväksi pukeutumisessa. Oletko kokeillut ostaa niitä? Kyllä. Käytän usein farkkutakia rennon topin päällä. Se lisää mukavaa kosketusta. Se on hieno idea. Yhdistän omani yleensä korkeavyötäröisten farkkujen kanssa. Näyttää niin trendikkäältä. Korkeavyötäröiset farkut ovat klassinen valinta. Ne täydentävät todella erilaisia toppeja. Ehdottomasti. Ja kuulin, että jotkut merkit tekevät nyt ympäristöystävällisiä toppeja. Se on mahtavaa. On hyvä olla tyylikäs ja ympäristötietoinen. Samaa mieltä. Lisäksi kankaat ovat usein pehmeämpiä ja hengittävämpiä. Haluaisin kokeilla luomupuuvillaisia toppeja. Ne kuulostavat todella mukavilta. Sinun pitäisi. Niitä tulee myös ihanissa väreissä. Oletko tarkistanut netistä? Minulla on. Vaihtoehtoja on niin monia. Vaikea valita vain yksi. Tiedän. Ehkä mennään yhdessä ostoksille ensi viikonloppuna. Se kuulostaa täydelliseltä. Tehdään siitä päivä ja löydämme ainutlaatuisia kappaleita. Oppitunti 6. Harjoittelun ihmeet. Hei Anna, olen kuullut muutamista suosituista online-harjoituksista, kuten YoTubesta ja Zoomista. Oletko kokeillut mitään? Hei John, kyllä. Olen seurannut muutamia kanavia. He tarjoavat niin erilaisia harjoituksia. Se on hienoa. Rakastan sitä, että löydät kaiken joogasta korkean intensiteetin harjoitteluun. Täsmälleen. Se on kuin kuntosalilla kotona. Mikä on lempiharjoitustyyppisi? Nautin todella joogasta. Se auttaa minua rentoutumaan ja lisää joustavuuttani. Jooga on loistava tähän. Pidän mieluummin kardiotreenistä, ne ovat energisiä ja hauskoja. Kardio on loistava tapa kohottaa mielialaa. Oletko löytänyt uusia ohjaajia? Kyllä. Löysin Zoomista todella innostuneen ohjaajan. Hän tekee jokaisesta istunnosta nautinnollisen. Se on mahtavaa. Hyvä ohjaaja voi todella motivoida sinua jatkamaan. Täysin. Tykkään myös sekoittaa voimaharjoitteluun. Se sopii erinomaisesti lihasten rakentamiseen. Täytyy keskittyä enemmän voimaharjoitteluun. Se tasapainottaa kardiot mukavasti. Sinun pitäisi kokeilla sitä. Aloittelijoille on tarjolla hienoja verkkotunteja. Tutkin asiaa. On mukavaa, että on erilaisia vaihtoehtoja pitää asiat mielenkiintoisena. Varmasti. Ja voit treenata silloin, kun sinulle sopii. Se on paras osa. Ei tarvitse kiirehtiä kuntosalille. Onko sinulla aikataulu harjoituksille? Treenaan yleensä aamuisin. Se antaa minulle energiaa tulevaan päivään. Se on fiksu idea. Voisin yrittää treenata myös aamulla. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa aloittaa päivä positiivisesti. Olen innoissani tutustuessani uusiin harjoituksiin ja rutiineihin. Oppitunti 7. Kulinaariset herkut. Hei Anna, ajattelin tehdä pastakastiketta. Onko sinulla vinkkejä?
Hei John, kuulostaa herkulliselta. Tuore basilika on välttämätön hyvän maun saavuttamiseksi. Täysin. Rakastan kuinka aromaattinen se on. Onko sinulla suosikkiresepti? Yleensä lisään tomaatteja, valkosipulia ja oliiviöljyä. Se on yksinkertainen, mutta täynnä makua. Se kuulostaa täydelliseltä. Älä unohda parmesaanijuustoa tuon ylimääräisen rikkauden vuoksi. Kyllä. Parmesaan vie sen uudelle tasolle. Millaista pastaa pidät enemmän? Olen spagetin ystävä. Se on klassinen ja aina tyydyttävä. Spagetti on hienoa. Pidän pennestä sen kyvystä pitää kastikkeen hyvin. Se on totta. Olen myös kuullut, että lisäämällä ripaus kilhiutaleita antaa sille mukavan potkun. Oi, rakastan pientä lämpöä. Se korostaa makuja kauniisti. Oletko kokeillut tehdä itse pastaa? Se on aikamoinen kokemus. En ole, mutta olen kuullut sen olevan hauskaa ja palkitsevaa. Ehkä voisimme kokeilla sitä yhdessä. Se olisi mahtavaa. Kotitekoinen pasta kuulostaa herkulliselta haasteelta. Ehdottomasti. Lisäksi voimme kokeilla erilaisia kastikkeita. Olen jo innoissani. Yhdessä ruoanlaitto tekee siitä vieläkin nautinnollisempaa. Varmasti. Suunnitellaan pian ruoanlaittopäivä. Siitä tulee huikeaa. En malta odottaa, että pääsen maistamaan luomuksiamme. Oppitunti 8. Moderni mukavuus. Hei Anna, etsin moderneja ja mukavia vaatteita. Onko ehdotuksia? Hei John, kuulostaa hyvältä. Oletko harkinnut urheiluvaatteita? Se on tyylikäs ja supermukava. Olen kuullut siitä. Mitä se tarkalleen ottaen sisältää? Athleisure sisältää tyypillisesti legginsejä, lenkkeilyhousuja ja trendikkäitä toppeja. Voit käyttää niitä harjoitteluun tai vain rentoutumiseen. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluan jotain, jota voin käyttää koko päivän ilman, että tunnen rajoituksia. Ehdottomasti. Brändeillä, kuten Lululemon ja Nike, on uskomattomia vaihtoehtoja. Oletko tarkistanut ne? En vielä, mutta aion kyllä. Haluan myös jotain, joka näyttää hyvältä arkisiin retkiin. Voit kokeilla mukavaa lenkkeilyparia, jossa on istuva yläosa. Se on muodikas yhdistelmä. Se kuulostaa hyvältä idealta. Entä värit? Tällä hetkellä käytössä ovat rohkeat värit, kuten syvän vihreät ja elävät siniset. Ne todella pop. Rakastan niitä värejä. Ovatko mallit mielestäsi edelleen trendikkäitä? Kyllä. Raidat ja geometriset kuviot ovat suosittuja etenkin urheilussa. Ne lisäävät hauskan käänteen. Ehdottomasti etsin niitä. Entä niiden kanssa käytettävät tarvikkeet? Tyylikäs reppu tai crossbody-laukku täydentävät ilmeen. Ne ovat käytännöllisiä ja tyylikkäitä. Hieno ehdotus. Tarvitsen jotain, jota on helppo kuljettaa mukana. Onko jotain tiettyjä merkkejä suosittelette? Katso Herschel tai Fjällräven. Niissä on toimiva ja muodikas muotoilu. Mahtavaa. Selvittelen niitä vaihtoehtoja. Kiitos vinkkeistä, Anna. Oppitunti 9. Hospitality Essentials.
Hei Anna, palasin juuri ihanasta hotellimajoituksesta. Se oli upeaa. Hei John, kuulostaa upealta. Mikä teki siitä niin nautinnollisen? Henkilökunta oli todella ystävällistä. He sanoivat jatkuvasti. Nauti oleskelustasi ja kysy rohkeasti, jos tarvitset jotain muuta. Se on hienoa. Aina on merkitystä, kun ihmiset ovat tervetulleita. Täysin. He jopa tarjosivat paikallisia vinkkejä vierailukohteista. Se tuntui henkilökohtaiselta. Siitä on niin apua. Oletko kokeillut heidän suosituksiaan? Kyllä, menin viehättävään kahvilaan, jota he ehdottivat. Leivonnaiset olivat herkullisia. Nam. Rakastan löytää uusia ruokapaikkoja. Otitko kuvia? Minä tein. Kuvasin kahvilan ja sen ympärillä olevat kauniit maisemat. Se on mahtavaa. Tykkään katsoa matkakuvia taaksepäin. Ne tuovat mieleen mahtavia muistoja. Varmasti. On mukavaa saada visuaalinen muistutus näistä kokemuksista. Luuletko palaavasi tähän hotelliin? Ehdottomasti. Palvelu oli huippuluokkaa ja tunnelma oli korikas. Kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä. Haluaisin käydä tuossa kahvilassa kanssasi seuraavan kerran. Se olisi hauskaa. Uusiin paikkoihin tutustuminen on aina parempaa ystävien kanssa. Oppitunti 10. Ennakkosuunnittelu. Aamulla Anna, ajattelin, kuinka tärkeää on suunnitella työtä etukäteen. Hei John, ehdottomasti. Säännöllinen aikataulun tarkistaminen auttaa välttämään viime hetken stressiä. Täsmälleen. Yritän lähteä aikaisin, jos mahdollista. Se tekee päivästäni paljon sujuvampaa. Se on fiksu idea. Liikenne voi olla arvaamatonta, joten aikaisin lähteminen on viisasta. Huomaan myös olevani tuottavampi, kun minulla ei ole kiirettä. Täysin. Rauhallinen aloitus antaa sinun keskittyä paremmin tehtäviisi. Onko sinulla vinkkejä työaikataulusi järjestämiseen? Käytän digitaalista kalenteria pitääkseni kaiken yhdessä paikassa. Se lähettää myös muistutuksia. Kuulostaa kätevältä. Yleensä kirjoitan asioita muistiin, mutta digitaalinen vaihtoehto olisi tehokkaampi. Varmasti. Lisäksi voit käyttää sitä puhelimellasi tai tietokoneellasi milloin tahansa. Minun täytyy kokeilla sitä. Haluan tehdä aamuistani vähemmän kiireisiä. Hyvä suunnitelma. Voit myös asettaa tiettyjä taukoja. Se auttaa ylläpitämään energiatasoa. Harkitsen sitä ehdottomasti. On tärkeää latautua päivän aikana. Täysin. Pieni tauko voi lisätä luovuutta ja keskittymistä. Kiitos vinkistä, Anna. Tunnen olevani valmiimpi käsittelemään työviikkoani nyt. Oppitunti 11. Matkaideoita. Hei Anna, olen ajatellut lähteä matkalle. Mitä mieltä olet rannalle menosta? Hei John, kuulostaa upealta. Ranta on niin rentouttava. Onko sinulla mielessä jokin tietty ranta? Harkitsin sitä rannikolla. Sillä on kauniita maisemia ja mukavia aaltoja surffaamiseen. Se on loistava valinta. Surffaus kuulostaa jännittävältä.
Oletko koskaan kokeillut sitä ennen? Ei vielä, mutta haluaisin oppia. Minusta se olisi uskomaton kokemus. Ehdottomasti. Lisäksi ranta on täydellinen muuhun toimintaan, kuten rantalentopalloon tai snorklaukseen. Se on totta. Nautin lentopallon pelaamisesta. Pitäisikö meidän mielestäsi suunnitella jotain toimintaa? Täysin. Ehkä voisimme tehdä aikataulun jokaiselle päivälle. Se pitäisi asiat järjestyksessä. Hyvä idea. Entä ruoka? Pitäisikö meidän pakata aterioita vai kokeilla paikallisia ravintoloita? Molempien yhdistelmä voisi toimia hyvin. Voimme pakata välipaloja rannalle ja tutustua paikalliseen keittiöön illalliseksi. Pidän tuosta suunnitelmasta. Tuoreet merenelävät rannalla olisivat herkullisia. Kyllä. Äläkä unohda lukea asiakkaiden arvosteluja ravintoloista. Se auttaa löytämään parhaat paikat. Se on fiksu vinkki. Tutkin asiaa. Entä majoitus? Harkitse paikan varaamista, jolla on hyvä takuu. On tärkeää, jos jokin menee pieleen. En ollut ajatellut sitä. Tarkistan ehdottomasti ne vaihtoehdot. Hienoa. Se antaa meille mielenrauhan, kun nautimme matkastamme. Onko sinulla ajatuksia, kuinka kauan meidän pitäisi jäädä? Mielestäni viikko olisi täydellinen. Se antaa meille tarpeeksi aikaa rentoutua ja tutkia. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Voisimme jopa tehdä päiväretkiä läheisille nähtävyyksille. Täräsmälleen en malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tämän matkan yhdessä. Siitä tulee niin hauskaa. Oppitunti 12. Markkinaloudet. Hei Anna, palasin juuri viljelijän torilta ja se on paljon mansikoita. Hei John, kuulostaa upealta. Tuoreet hedelmät ja vihannekset ovat niin tärkeitä. Mitä muuta löysit? Heillä oli myös luomutomaatteja ja kurkkuja. Minun pitäisi hankkia salaattia tällä viikolla. Ehdottomasti. Tuoreilla tuotteilla on suuri makueron. Teetkö ruokaa heidän kanssaan usein? Tykkään tehdä salaatteja ja perunoita. Se on terveellinen tapa syödä. Olen samaa mieltä. Lisäksi on hauskaa kokeilla erilaisia reseptejä. Oletko kokeillut uusia ruokia viime aikoina? Kyllä. Tein quinoa-salaatin tomaateista, kurkuista ja sitruunavinegretistä. Se oli herkullista. Se kuulostaa virkistävältä. Rakastan sitruunan lisäämistä ruokiini. Se kirkastaa makuja. Täsmälleen. Haluan myös lisätä yrttejä puutarhastani. Tuore basilika ja persilja parantavat todella makua. Se on hieno idea. Minunkin pitäisi perustaa pieni yrttitarha. Se on niin kätevää. Se todella on. Lisäksi on mukavaa kasvattaa omia ainesosia. Mitä nautit ruoanlaitosta? Rakastan leipomista. Keksit ja kakut ovat suosikkejani. Kotitekoisissa herkuissa on jotain erityistä. Se on totta. Oletko leiponut jotain lähiaikoina? Kyllä, tein suklaakeksit viime viikonloppuna. Ne katosivat nopeasti. Voin kuvitella. Kotitekoisia keksejä on vaikea vastustaa.
Ehkä minun pitäisi joskus kokeilla leipomista. Oppitunti 13. Polkuseikkailut. Hei Anna, luin vaellusreiteistä. Oletko koskaan suorittanut pitkää polkua? Hei John, kyllä. Vaellusin polkua, joka kesti 3 päivää, mukaan lukien yöpymisen. Se oli uskomaton kokemus. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mitä polkua vaelsit? Se oli Appalakkien polku. Maisemat olivat henkeä salpaavat, varsinkin auringonnousun aikaan. Olen kuullut tuosta reitistä. Kuinka monta mailia juoksit joka päivä? Tavoittelimme noin 10 mailia päivässä, minkä ansiosta pystyimme perustamaan leirin ennen pimeän tuloa. Se on fiksua. Haluaisin tehdä monipäiväisen vaelluksen, mutta en ole varma telttailuosuudesta. Telttailu voi olla hauskaa. Muista vain ottaa mukaan oikeat varusteet, kuten hyvä teltta ja makuupussi. Täytyy panostaa kunnollisiin laitteisiin. Mitä muuta minun pitäisi ottaa huomioon yön yli vaeltaessa? Ruoka ja vesi ovat tärkeitä. Suunnittele helppoja aterioita ja ota mukaan riittävästi vettä tai suodatin. Hyviä vinkkejä. Entä turvallisuus? Onko neuvoa? Kerro aina jollekulle suunnitelmasi ja ota mukaan kartta tai GPS-laite. On tärkeää pysyä turvassa. Tuossa on järkeä. Otan mukaan myös ensiapulaukun varmuuden vuoksi. Älykäs ajattelu. Vaellus on loistava tapa olla yhteydessä luontoon ja haastaa itseäsi. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan tätä seikkailua. Oppitunti 14. Kotihoito. Hei Anna, olen aikonut siivota asuntoni. Sinun on pestävä ikkunat, jotta näet selvästi ulos. Hei John, tämä on hyvä idea. Puhtaat ikkunat todella vaikuttavat. Mitä muuta sinun tarvitsee tehdä? Lattiat ja matot on imuroitava. He ovat keränneet paljon pölyä viime aikoina. Täysin. Hyvä imurointi voi raikastaa koko paikan. Onko sinulla hyvä pölyn imuri? Kyllä, ostin juuri uuden. Se on kevyt ja siinä on suuri imuteho. Se on mahtavaa. Muista käsitellä myös kulmat ja huonekalujen alla. Aion, joskus unohdan nuo kohdat. Muita vinkkejä siivoamiseen. Harkitse luonnollisten puhdistusaineiden käyttöä. Ne ovat turvallisempia terveydelle ja ympäristölle. Hieno ehdotus. Olen kuullut, että etikka ja ruokasoodat tekevät ihmeitä. He tekevät. Lisäksi ne ovat edullisia. Voit käyttää niitä useille pinnoille. Kokeilen sitä ehdottomasti. Entä järjestäminen? Minun pitää myös purkaa. Aloita yhdestä huoneesta kerrallaan. Se tekee tehtävästä vähemmän ylivoimaista. Se kuulostaa hallittavalta. Keskityn ensin olohuoneeseen. Hyvä valinta. Saatat löytää asioita, jotka olet unohtanut. Totta. Odotan puhdasta ja järjestettyä tilaa. Oppitunti 15. Ympäristöystävälliset valinnat. Hei Anna, luin pakkauksista. Entäpä kertakäyttöisen muovin vähentäminen jokapäiväisessä elämässäsi? Hei John,
Tämä on upea aihe. Kertakäyttöiset muovit ovat valtava ympäristöongelma. Tiepäreen. Yksinkertaisilla muutoksilla, kuten uudelleen käytettävien pussien käyttämisellä ostoksilla, voi olla suuri merkitys. Täsmälleen. Yritän myös kantaa mukana uudelleen käytettävää vesipulloa muovipullojen ostamisen sijaan. Se on hieno idea. Entä ruoka-astiat? Käytän aterioissa lasi- tai ruostumattomasta teräksestä valmistettuja astioita. Ne ovat kestäviä ja turvallisia. Minun pitäisi vaihtaa niihin. Se auttaa myös välttämään muovikäärettä. Kyllä. Voit myös ostaa irtotavarana pakkausjätteen vähentämiseksi. Rakastan sitä ideaa. Se säästää rahaa ja vähentää muovin kulutusta. Toinen vaihtoehto on käyttää mehiläisvahakääreitä muovikääreen sijaan. Ne ovat ympäristöystävällisiä. Tutkin niitä. On hämmästyttävää, kuinka paljon vaihtoehtoja on nyt saatavilla. Täysin. Jokainen pieni askel on tärkeä kohti terveellisempää planeettaa. Olen enemmän tietoinen valinnoistani. Kiitos vinkkeistä, Hanna. Oppitunti 16. Puhelinvallankumous. Hei Anna, tiesitkö, että puhelin aiheutti kansainvälisen sensaation, kun se esiteltiin ensimmäisen kerran? Hei John, kyllä. Hallitusjohtajat halusivat sellaisen. Se muutti viestintää pysyvästi. Täsmälleen. Alexander Graham Bell ei kuitenkaan pysähtynyt tähän. Hänellä oli monia keksintöjä. Oikein. Hän jatkoi puhelimen parantamista ja työskenteli jopa valokuvapuhelimen parissa. Mikä on valokuvapuhelin? En ole perehtynyt siihen. Se oli varhainen laite äänen välittämiseen valonsäteellä. Aika innovatiivinen aikansa. Se on kiehtovaa. On uskomatonta, kuinka pitkälle tekniikka on mennyt sen jälkeen. Todellakin. Puhelimen vaikutus tasoitti tietä nykyaikaisille viestintälaitteille. En voi kuvitella elämää ilman älypuhelintani nyt. On hämmästyttävää, kuinka yhteydessä olemme. Kyllä. Ja kaikki alkoi Bellin keksinnöstä. Viestintä on kehittynyt valtavasti. Mietin, mitä Bell ajattelisi nykytekniikasta. Hän olisi todennäköisesti hämmästynyt siitä, kuinka hänen keksintönsä muutti maailmaa. Se on todella merkittävä matka historian läpi. Oppitunti 17. Urheilun liiketoiminta. Hei Anna, luin kuinka urheilujoukkueiden kulut ovat nousseet pilviin viime vuosina. Hei John, tämä on merkittävä ongelma. Kustannusten nousun myötä monet joukkueet ja liigat ovat joutuneet tekemään vaikeita päätöksiä. Mitä olet saanut selville? Jotkut joukkueet ovat joutuneet vähentämään henkilöstöään tai jopa luopumaan pelaajista hallitakseen budjettiaan. Se on vaikeaa kaikille mukana oleville. Voin kuvitella. Paineen pysyä kilpailukykyisenä kustannusten hallinnassa on oltava haastavaa. Mistä luulet näiden kustannusten nousun johtuvan? Sellaiset tekijät kuin pelaajien palkat, matkakulut ja pelipaikan ylläpito vaikuttavat merkittävästi. Se on monimutkainen tilanne. Kyllä. Ja kun fanit odottavat laadukkaita kokemuksia, joukkueet tuntevat tarpeen investoida entistä enemmän. Se on hankala tasapaino. Täsmälleen. Jotkut tiimit tutkivat uusia tulonlähteitä, kuten tavaroita ja sponsorointia,
kustannusten kattamiseksi.